neljäntenä. Ja sitten mitä tulee tuohon sateen uhkaan, siinä on Alonso muun muassa nyt liikkeellä pehmeällä rengasseoksella ja kyllä se loistavasti erottuu. Alonso Hamilton, siinä on nyt kärkikaksikko. Ja Hamilton on jo niin ikään ajo pehmeällä rengasseoksella. Niin, mitä tulee tuohon sateeseen, niin sitten kun täällä Sepangin radalla on ukkoskuuro ja sataa vettä, niin sitä sitten tulee sitä vettä, että se ei ole niinku mikään. Ja se tulee nopeasti, että siinä ei monta minuuttia kestä, kun pilvet tuohon kertyy, kun sitten on jo niin mustaa ja harmaata, ettei eteensä näe. Ja täällähän periaatteessa vaikka on lämmintä koko ajan tämmönen lämmin keli läpi vuoden, niin melkein joka päivähän täällä sataa kuitenkin jossain vaiheessa illansuussa iltapäivän tunteina jonkunlainen sadekuuro ja siitä johtuen sitten nämä maisemat on kuitenkin suhteellisen vihreät. Kyllä. Itse asiassa on ollut yllättävää se, että unohdetaan tämä päivä nyt toistaiseksi, niin eilen ja toissapäivänä niin oli pitkästä aikaa sellaiset 2 päivää, että vettä ei tullut, mutta sitä ennen niin 3-4 päivän aikana niin joka päivä tuli johonkin aikaan vuorokaudesta vettä. Ja tämä Sepangin rata siis pituudeltaan reilut 5 kilometriä, eli tarkkaan ottaen 5543 metriä, siis 5,5 kilometriä. Ja kaiken kaikkiaan erinomainen rata, leveä, hyväpintainen, hyvät turva-alueet ja tarjoaa myöskin tarvittaessa sitten muutamia ohituspaikkojakin saksalaisen insinööri Hermann Tilken suunnitteluun.